Evankeli Johannes 16. luku, täällä sanotaan, Jeesus sanoi näin, että kuitenkin minä sanon teille totuuden, teille se on hyväksi, että minä menen pois. Sillä ellei minä mene pois, ei puolustaja tule teidän tykönne, mutta jos minä menen, niin minä hänet teille lähetän, tämän puolustajan. Kuinka tärkeää, että ihmisillä on puolustaja olemassa. Jeesus tiesi tämän, Jumala tiesi, eikä hän jättänyt yksinään meitä, kun hän lähti, meni Isä Jumalan tykö ja on siellä taivaassa tällä hetkellä, mutta Herra lähetti toisen puolustajan, Pyhä Henki, olla meidän kanssamme iankaikkisesti. Kuinka paljon ihmisillä on elämässä kaikenlaisia erilaisia tarpeita, vaikeuksia, kaikkea. Ja kuitenkin puolustaja on täällä meidän tykönemme ja hän haluaa auttaa meitä, puolustaa meitä eri tilanteissa. Ja voimme täysin luottaa Jumalan huolenpitoa ja puolustukseen meidän elämässämme, että hän pitää meistä huolen ja auttaa meitä kaikessa tässä asioissa. Ja kun Pyhä Henki on tullut, niin Pyhä Henki todella, niin hän on meidän kanssamme täällä, että hän johtaa meidät kaikkeen totuuteen. Ja se on ihanaa, että me saamme, Pyhä Henki on meidän kanssamme joka päivä, aina maailman loppuun saakka. Ja me saamme tietää se, että hän ohjaa kaikessa totuutta. Niin kun monesti mielessä puhumme ja mietimme, että mikä se on oikea joku oppi tai muuta, niin täällähän sanotaan sillä tavalla, että Pyhä Henki johdattaa meidät kaikkeen totuuteen. Ja, hän, kun jos, koska hänen voitelsa opettaa meitä, niin se on myös totta, eikä ole valita, niin kuin Jumala sana sanoi Johannesin kirjassa siellä. Ja se on ihmeellinen asia. Mulla on sitten vielä tämmöinen mieleen tulee, varmaan siellä on ehkä jotain uskovaisia katsomassa. Mulla heti tuli mieleen tämmöinen sananpaikka tässä apostolien tekön ensimmäinen luku jää 8. Täällä sanotaan näin, että vaan kun Pyhä Henki tulee teihin, niin silloin te saatte voiman ja tulette olemaan minun todisteni aina maan ääriin saakka. Niin tästä mulla jotenkin tulee mieleen tämmöistä, Pyhä Henki tämmöisiä asioita on esille muistuttunut näinä päivinä, että kuinka paljon me kuulemme ihmisten sanovan, puhumaan tämmöistä rukoilta, voi kun mä saisin voimaa, Jumala anna mulle voimaa. Se, samat ihmiset, jotka on täytyneet jo Pyhällä Hengellä ja on saaneet Pyhän Hengen lahja ottaa vastaan, niin samat ihmiset ajattelevat sillä, että nyt pitää saada jostain niin kuin lisää voimaa. Tämmöinen. Mutta tämä onkin se tärkeää, että me näemme tämän, miten Jumala tämä asia on luonut, kun Pyhä Henki on tullut meihin, me saamme silloin voiman. Okei, no voima on meissä, mutta siis meidän täytyisi aktivoida tämä voima. Se on hyvin tärkeää tämä, että se voima on, se aarre on meillä savia asti, se tuo suurettoman suuri voima on Jumala, eikä näytä tulevan meistä. Niin se meidän täällä aktivoida tämä Pyhä Henki, joka meissä on, jotka olemme täyttäneet jo Pyhällä Hengellä. Niin sen tähden meidän täytyy aktivoida tämä voima. Se on meillä, se aarre on täällä sisällä. Me alamme esimerkiksi kielellä puhua, me alamme rukalla. Se kielellä puhua se aktivointikanava, mikä aktivoi Pyhä Hengen toiminnan elämässämme. Se panee se toiminnan virtaamaan. Se on niin kuin, sama kuin vesihanan aukaisi jossakin, niin vesi alkaa virrata samalla tavoin, kun me aletaan puhua kielellä ne, jotka olemme täyttäneet jo Pyhällä Hengellä. Niin se alkaa virrata sieltä ja se alkaa voidella meitä ja se aktivoi Pyhä Hengen meissä. Se aarre on saviossa, se on siellä, se monella uskalla se voi uinua tämä Pyhä Henki. Se voi olla niitä, se on Pyhällä Hengellä, on täyttynyt kuinka kaikkea sitten, mutta ei ole käytössä. Se homma ei ole aktivoitu, se on uinumassa. Mutta Jumala ei tahdo, että se on mikään uinumassa. Jumala antoi käyttöön varten, nämä on käyttölahjoja. Kaikilla on erittäin tärkeä oma tarkoituksensa. Kukaan mikään toinen lahja ei voi korvata toista, vaan kaikilla on oma paikkansa. Ja siksi on hirveän tärkeää, että sinäkin, jotka olet täyttynyt Pyhällä Hengellä, aktivoi ihmeessä tämä lahja, mikä sinulla on. Ala puhua kielellä ja anna siellä sen Pyhän Hengen aktivoida koko olemus. Ja tämä henkilahjat, armolahjat, mitä alkaa toimia, niin ne toimii. Kaikki on Pyhässä Hengessä. Pyhä Henki, joka meissä asuu, hänessä on nämä lahjat kaikki. Hän panee nämä jutut toimimaan, nämä lahjat kaikki eri armoitukset. Niin kuin muistin, Paavali sanoi siellä toinen korintolaiskirja ensimmäinen kuudes ja sanoi, että minä muistan virittämään palavaksi sen armon, joka sinussa on kättäni päälle panemisen kautta. Ja muistan apostolien teossa, kuinka Paavali pani käsi heidän päälleen, he saivat Pyhän Hengen. No kun he saivat Pyhän Hengen, niin Jumala sanoi tässä Paavalin, joka taas muistuttaa Timoteesta, minä muistan virittämään palavaksi sen lahjan, sen minkä olet saanut tämän Pyhän Hengen täyteyden. Ja alat puhua kielellä ja sitten alkaa toimia kaikki, jos me ajetaan puhumaan kielellä ja käytämme tätä lahjaa, niin se aktivoi kaikki muut Pyhän Hengen toiminnan koko elämässämme. Ja sitten Pyhän Hengen tahtonsa mukaan vaikuttaa eri lahjojen toimintaa meidän elämässämme. Mutta se on hyvin tärkeää, että meillä on tärkeä osa itselle, että me panemme. Jumala ei mene turha rukoilla, että Jumala pane sinä, aktivoi sinä. Meissä meidän täytyy itse aktivoida. Meidän täytyy itse alkaa tekemään näitä. Siksi jos Paavali sanoi, että minä muistan sinua virittämään palavaksi. Ei Jumalaa virittämään, vaan sinua, Timoteus. Sen tähden on niin tärkeää, että meillä on oma osuus ja hyvin tärkeä osuus, että me panemme tämän asian käytäntöön ja alkamme itse aktivoimme tätä pyhää, mikä meissä on,
puhumalla kielellä, ja sitten se alkaa levitä laajalta. Kaikki eri henkilöt alkaa elämässä olla aktiivisessa kunnossa ja toimimassa kunnossa. Että pyhänkin Jumalan tahtonsa mukaan eri lahjoisten vaikuttaa meidän elämässämme. Se on hyvin ihmeellinen armo, että Jumala on antanut meille pyhän hengen. Niin kuin Daavid jo ymmärtää tämän asian. Daavid sanoi, että kun Daavid oli siellä rikkonut siellä, Jumalan tahto vasta oli tehnyt syntiä, niin Daavid ymmärti, miten kamala juttu, jos Jumala ottaisi pyhän hengen pois. Niin Daavid rukoili tämmöisen rukosta: Jumala, älä ota pois minulta pyhää henkeäsi. Daavid tajusi sen, että jos pyhänkin otetaan pois, elämän loppu, kuolema tulee, ei ole mitään elämää. Ilman Jumalan henkeä ei ole elämää. Jumalan pyhä henki on elämän henki. Ja tämä pyhä henki antaa elämän. Siksi Daavid rukoili tota. Ja siksi meidän tulee, niin mä jotenkin koen, että minun täytyy olla keho, että meidän tulee arvostaa Jumalan pyhä henkeä. Meidän tulee arvostaa kaikessa hänen toimintaansa, kunnioittaa häntä ja panna omassa elämässämme toimintaan tämä ja aktivoida lahjat. Sitä Jumalaa miellyttää, että me käytämme niitä lahjoja, mitä hän meille antoi. Että panemme ne aktiivisesti toimimaan ja toimimme näissä lahjoissa. Se on Jumalan tahto. Kiitos Jumalalle. Se on oikein iloinen, mä jotenkin se on koen, että se on Jumala tämmöinen suuren armon suun, että hän ei jättänyt Jees meitä yksinään, vaan lähetti toisen puolustaan pyhänkin olemaan kanssamme ihan kaikista. Ja hän vielä johdattaa meitä kaikkeen totuuteen. Voi olla aivan huoleta siinä, että jos mä rukoilen Herran ja olen avoin pyhällä hengelle, niin pyhänkin ohjaa minua ja johdattaa elämässämme. Ja siksi meillä on, että pyhänkin johdattaa tuo Jumalan sanasta ilmi kaikkia Jumalan sanan salaisuuksia, ihania rikkauksia sieltä, niin pyhänkin avaa meidän sydän vastaanottamaan tämän kaiken. Siksi se on niin ihana asia, että Jumala antoi meille oman henkensä, pyhän henkensä olla meidän kanssamme ihan kaikista. Ja me voimme sen tehdä aktivoida omassa elämässämme tämän Jumalan lahjan, pyhän henkensä suuremmoisen lahjan ja päästä eteenpäin elämään asiassa, päästä yliluonnolliseen elämään yhä enemmän, koska se on niin ihmeellistä, että Jumalan pyhän henki vie meidät yliluonnolliseen elämään, koska Jumala on yliluonnollinen Jumala. Sitä on niin kuin, se on ihan ihmeellistä, että me voimme päästä näistä yliluonnollisista asioista yhä enemmän osalliseksi, ja pyhä henki on, joka avaa ja vie meidät tähän asioihin. Ilman ihan pyhä henkeä näistä ei tule mitään. Se on ihan, se täytyy meidän tunnustaa, mutta se on suuri armo, että Jumala on antanut pyhän henkensä olemamme kanssamme ihan kaikista. Ja me voimme aktivoida Jumalan hengen lahjoja ja mennä näissä asioissa eteenpäin, sillä Herra haluaa, että hänen henkensä on vallita joka puolella. Kun ajatellaan ensimmäisenä, kun Jumala alkoi maata, alkoi luomaan, niin Jumala sanoi, että Jumalan henki liikkui vetten päällä siellä. Ja se on ihmeellinen asia, että tämä on ihan yle ihmeellinen jotenkin tämä pyhänkin juttu. Jostain syystä minä nyt koen, että se on tänä päivänä jollekin tavalla useilla, jotka katsovat, niin sinä olet tekemisissä näiden pyhänkin juttujen kanssa, koska ihan meillä on muuten ajatus ihan selvästi pyhänkin, että minun täytyy tämä asia nyt tuoda jostakin syystä nyt tänään. Ja minä olen itse iloinen on, että olen saanut ottaa pyhänkin vastaan, on pelastunut ottaa pyhänkin vastaan, saan käyttää Herran aktivoidaan tähän lahjaa päivittämään rukoilan kielellä. Minua on iloinen, minua onnellinen, että minä saan puhua rukoilla kielellä ja pyhänkin virtaa minun elämässä ja henkilahet alkaa toimia. En kiinnosti mistään muuta, minä avaan vain ja yritän olla aktiivinen, itse avaan sydämeni pyhällä hengellä ja hän toimii. Kiitos Jumala, se on ihmeellistä. Vau! Wow. Ole ystävä, ole tässä asiassa, ole sydämessä janoinen kuulla ja jano lisää Herralta ja pane aktiivista toimintaa tämän pyhän henken, mikä sinun elämässäsi on. Okei, mitä Ritvalla lukoudit? Niin. Kuinka jos me sitten, sanotaan näin, että kun me käytännössä, miten me paras keino aktivoida se, millä tavalla esimerkiksi kielellä se lahja, niin no, se on voisi antaa neuvona. No minun mielestä kai selvin aktivointijuttu on se, että kun me olemme täyttäneet pyhän hengellä, ja jos me olemme täyttäneet pyhän hengellä luosta, me puhumme myös kielillä silloin. Ja kun se on ensimmäinen peruslähtökohta on kielellä puhuminen, koska jos haluaa, että minun hengeni elämäni kasvaa, niin kuin maalin ihminen podaan, se menee puntisella, jostain puntita lihakset vahvistuu, niin me teemme tässä kielellä puhua, kun me rukoilemme, niin me aktivoimme tämän kielellä puhumisen lahjan. Ja huomaamatta, kun me puhumme kielellä, ja puhumme kielellä, puhumme, se lähde alkaa toimia, niin se vaikuttaa koko kaikkien muiden armolain toimintaan, koska Jumala on henki ja hänessä Jumalan hengessä on nämä lahjat kaikki. Se aktivoi ja kielellä puhuminen on, se on peruslähtökohta. Se on niin kuin hengellistä podausta, voi sanoa niin kuin minun esityksen mukaan se on sellainen asia, että kielellä puhuminen, se on niin tärkeä, että sitä asiaa, että Paavali itse sanoi näin, että minä kiitän Jumalaa, että puhun kielellä enemmän kuin teistä kukaan. Jumalan mies, jonka jo ajatella, joka kautta Jumalan tämä evankelius pääosia olisi antanut valtavasti meille, niin se on suuri armo Jumalalta. Ja jos Paavali puhuu kielellä enemmän kukaan, niin
Kyllä mä ajattelin, minä haluan olla toinen samantyyppinen tyyppi. Mä haluan rukoilla paljon kielellä. Mä arvostan niin paljon sitä asiaa, että se on ihan ihmeinen siunaus, että se on niin kuin, tämmöistä minun käsitykseni.